Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehdokas Uudeltamaalta. Viime päivinä moni eduskuntavaaliehdokas on ollut aika käärmeissään siitä, että Sanoma Median vaalikone ei ensisijaisesti suosittele sopivinta ehdokasta, vaan sopivinta puoluetta ja sen sopivinta ehdokasta. Niinpä Helsingin Sanomien ja Ilta-Sanomien vaalikoneet saattaa suositella ehdokkaalle itselleenkin kilpailevan puolueen ehdokasta, vaikka ehdokas olisi vaalikoneetta testatessaan käyttänyt tismalleen omia vastauksia. Tämä outo asetelma herätti minussa vähän epäilyksiä, joten mä päätin tutkia asiaa pikkusen lisää. Esimerkiksi, jos vielä eilen täytti vaalikoneen vihreitten Jyrki Kasvin vastauksilla, niin tulossivun alussa suositusehdokkaaksi tuli feministisen puolueen ehdokas. Sen sijaan sopivi ehdokas eli Jyrki Kasvi itse löytyi vasta sivun verran alemmas scrollaamalla. Erikoista on myös se, että Hesarin vaalikone ei anna äänestäjän suositella sosiaalisessa mediassa omalle verkostolleen ehdokasta, joka on lähimpänä tämän äänestäjän omia vastauksia. Niinpä vaalitiimit ja ehdokkaiden tukiryhmät pystyy pahimmillaan suosittelemaan Hesarin vaalikoneen kautta vaan kilpailevan puolueen ehdokasta, mutta eivät omaa ehdokastaan. Helsingin Sanomien toimituspäällikkö Esa Mäkinen selitti tätä erikoista tilannetta sillä, että vaalikoneen algoritmi imitoi Suomen suhteellista vaalitapaa suositellen aatteellisesti yhtenäisempiä vaalilistoja. Niinpä Hesarin vaalikoneessa feministinen puolue tuli suosituksena lähes kaikille helsinkiläisille vasemmistoäänestäjille ja esimerkiksi Suomen Kansa ensin -puolue monelle perussuomalaiselle. Selitys suhteellisen vaalitavan noudattelusta olisi johdonmukainen vaan silloin, jos samaa logiikkaa noudatettaisiin vaaliliittojenkin kohdalla. Esimerkiksi Helsingin vaalipiirissä muodostettiin tekninen vaaliliitto, jonka hajonta nelikentässä on takuu varmasti suurempaa kuin missään muussa puolueessa. Tämän liiton muodostaa liberaalipuolue, piraattipuolue ja feministinen puolue. Silti Hesarin vaalikone ei huomioi tätä, vaikka vaalipäivänä tälle vaaliliitolle annetut äänet jakautuu tismalleen samalla mekanismilla kuin puolueiden ehdokaslistoillakin. Vaalikoneen logiikka ei siis ole johdonmukaista, vaan se kohtelee puolueita ja vaaliliittoja eri standardeilla ja antaa suhteetonta etua nimenomaan vaaliliitoille. Seuraavaksi mun huomio kiinnittyy Mäkelän julkaisemaan kuvaan, josta näkee feministisen puolueen Helsingin ehdokkaiden vaalikoneen vastausten olevan epäilyttävän yhteneväisiä. Pari päivää myöhemmin Mäkelä vahvisti myös kirjallisessa muodossa, että asia on toimituksen tiedossa. Tämä hyvin poikkeuksellinen asiantila selitettiin sillä, että uuden puolueen sisällä aatteellista hajontaa ei vielä ole ehtinyt tapahtua. Tämäkin logiikka saattaisi pitää, ellei Hesarin omasta datasta näkisi myös sellaisten uusien puolueiden, kuten Suomen Kansa ensin -puolueen ja liberaalipuolueen ehdokkaiden hajonnan olevan merkittävästi suurempaa. Tämäkään selitys ei siis pidä loogisesti tarkasteltuna vettä. Erityisen outoa yhden puolueen vastausten identtisyys on sen takia, että Hesarin vaalikoneessa on 30 osittain äärimmäisen monitulkintaista kysymystä. Tämän monitulkintaisuuden takia vaalikoneeseen on vaikeaa vastata samalla tavalla kahdesti peräkkäin. Myös ehdokkaana on äärimmäisen vaikeaa täyttää vaalikonetta kahdesti niin, että jokainen vastaus osuisi nappiin omien aikaisempien vastausten kanssa. Niinpä 7 ehdokkaan antama identtinen vastausrivi on tilastollisesti niin epätodennäköinen, että sitä on vaikea pitää sattumana. Sekin on erikoista, ettei Hesarin toimitus lainkaan kummastele näin tilastollisesti epätodennäköistä sattumaa, varsinkin kun se selkeästi antaa kohtuutonta etua just oikein vastanneelle puolueelle. No, mitä ihmeellistä siinä sitten on, vaikka yksi puolue olisikin sisäisesti sopinut vastaamansa vaalikoneiden kysymyksiä samalla tavalla? No, ensinnäkin se, ettei moisesta taktikoinnista olisi vaalimatemaattisesti katsottuna mitään järkeä. Normaalisti vaalikoneet suosittelee äänestäjille sopivinta ehdokasta, jolloin identtiset vastaukset vaan kaventais puolueen ehdokkaiden mahdollisuuksia erottua kilpailijoista ja laajentaa puolueen äänisaalista. Tämän verran teknisen vaaliliiton suostuneessa feministisessä puolueessa varmasti ymmärretään vaalimatematiikkaa ja ehdokasasettelun tärkeyttä. Erityisen epäilyttävää on se, että esimerkiksi Etelä-Suomen median ja Alma-median vaalikoneessa Helsingin vaalipiirin feministeillä on sitä luonnollista hajontaa jopa niissä kysymyksissä, joihin Sanoma-median vaalikoneessa oli vastattu identtisesti. No mitä sitten? No sitä sitten, että sattumoisin vain Sanoma-median vaalikoneessa
tällaisesta taktikoinnista olisi jotain hyötyä puolueelle, joka taistelee arvokartan ruuhkaisessa vasemmistoliberaalissa nurkassa äänistä vasemmistoliiton ja vihreiden kanssa. Vaalikoneiden toimintalogiikkaa ei paljasteta ulkopuolisille ennen kuin vastausten muokkaaminen on suljettu ehdokkailta ja vaalikone avattu. Niinpä on aikamoinen sattuma, että feministisen puolueen Helsingin ehdokkaat on vastanneet vaan tähän tiettyyn vaalikoneeseen sillä ainoalla ja vieläpä vaalimatemaattisesti täysin järjenvastaisella tavalla, joka antaa heille kipeästi kaivattua näkyvyyttä. Muihin vaalikoneisiin he on kuitenkin vastanneet normaalisti suuremman luonnollisen hajonnan tuottavalla tavalla. Helsingin Sanomat on nyt julkaisseet vaalikonealgoritminsa korjauksen, joka poistaa tämän esiintyneen ongelman ainakin Jyrki Kasvin kohdalla. Korjauksen tehosta kaikkien ehdokkaiden kohdalla ei kuitenkaan ole varmuutta. Eikä se korjaa vaaliliittojen ja puolueellistojen eriarvoista kohtelua, eikä tietenkään vastaa avoinna oleviin kysymyksiin siitä, miten yksi puolue on täyttänyt tämän koneen tietyllä tavalla. Mä suosittelen kaikkia välttämään Helsingin Sanomien ja Ilta-Sanomien vaalikoneiden käyttöä, kunnes toimituksessa on tehty sisäinen tutkinta. Meidän on saatava tietää, miten tähän käsillä olevaan tilanteeseen on päädytty, ja mä kuulisin mielelläni senkin, miten Helsingin Sanomien toimitusten tilanteen näkee. Median puolueettomuutta arvostavana kansalaisena mä pidän journalistista etiikkaa äärimmäisen korkeassa arvossa. Siksi mä oon niin huolissani edes sellaisesta mahdollisuudesta, että joku puolue olisi voinut manipuloida Suomen suurimman sanomalehden vaalikonetta omaksi edukseen. Vaalien alla sadat tuhannet suomalaiset tekee äänestyspäätöksensä isoimpien medioiden vaalikoneiden perusteella, joten niiden puolueettomuudesta ei saa missään tapauksessa olla pienintäkään epäilyä. Tässä vaiheessa olisi varminta muuttaa sanomamedian vaalikoneita niin, ettei suosituksia anneta sopivimman puolueen kautta, vaan ensisijaisesti ilmoitettaisiin sopivin ehdokas ja korkeintaan toissijaisesti sopivin puolue. Mä oon toki itsekin ehdokas, mutta silti tämä havaittu ilmiö on kiistatta äärimmäisen vakava. Käytettävissä olevien tietojen perusteella on mahdollista, että Hesarin vaalikoneen toimintalogiikka on vuodettu toimituksesta feministiselle puolueelle. Mä toivon vilpittömästi, että tämä asia tutkitaan perin pohji, ja mä toivon vilpittömästi, että mä oon tässä asiassa väärässä. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.